päästäkseen ulos, on kuljettava sisään pyöreän labyrintin keskiään. Olen jo kerran vapautunut sieltä, mutta se on vasta unen totuutta. Totuutta sekin. Aina jää huomaamatta jotain kytevää, jotain tarkistettavaa. Se on noudettava, varastettava takaisin. Se on vallan kaappaus. Joskus saattaa irrota päitä, raajoja, suolia tuulessa. Se on kovaa tie. Moni ei pidä sitä työnä lainkaan, eivät uskalla tarttua siihen. Kutsuvat mieluummin utopiaksi tai dystopiaksi, uskoksi, maagiseksi ajatteluksi, lumeeksi, saippua kuplaksi. Mutta ei se sellainen. Se on pyöreä labyrintti. Päästäkseen sieltä ulos, on kuljettava sen pimenevään keskiöön saakka. Sieltä löytyy muinainen lapsi pyöreän temppelin raunio. Yksin itkemässä, pylväiden joonilaisessa murskassa loputonta itkuaan. Itku ei ole hänen, vaan hänen äidin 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 äidin. Lapsi itkee myyttistä unta, josta haluaisi herätä äidin hyväksyvään syliin. Muinaista unta, antiikin unta, vanhan kansan unta, faaraoiden unta, prinssien ja prinsessojen orakkelien unta. Varkaiden, sankarien, huorien unta. Haluan olla yksi mies. Haluan syntyä ulos sinusta. Labyrintin reisien väliin avuttamana ja limana.